Sitä ennenkin laulun. Hirveän onnistuneet värit vielä tässä on uuden levyn kanssa, niin kuin sävy sävyyn. Aivan. Sä oot tapas mukaan ollut hirveän tuotteles viime aikoina. Nyt oot kirjan julkaissut elokuussa Ocean City. Kerropas vähän, minkälainen kirja mä tuossa itse tutustun sun web-sivujen kautta. No se on tämmönen tulevaisuuteen sijoittuva juttu ja kertoo tämmöstä siittäjästä, kun miesten sperma on niinku huonontunut ja sitten on tämmöisiä siittäjiä, jotka tekee lapsia sitten maksua vastaan ja tämmönen uskovainen suomalainen tyyppi menee tämmöiseen Ocean City, joka on hyvin pinnallinen paikka, vähän niinku Las Vegas tyyppinen, joutuu siellä sitten seikkailuihin. Joutuu luovuttamaan sitten siellä sitä omaa hyvälaatuista spermaa. Joo, se tekee työtään. Se on tulevaisuuden ammatti ilmeisesti, sä oot jonkinnäköinen visionääri. Mennätkö itse ruveta luovuttajaksi joskus? No pakkohan sitä on, jos ihmiskunta vaatii sitä. Aivan. Sä oot myöskin sitten tehnyt elokuvamusiikkeja. Kerropas vähän, että minkälaisia prokkiksia siinä on ollut. Sä olit joskus täälläkin kertomassa niitä. No mä oon oikeastaan tehnyt vain pari biisiä kahteen filmiin. Että nyt tähän, viimeksi tähän Atro Lahtelan, niin kauhuleffaan tehtiin yksi biisi. Silmä silmästä. Joo. Ja sitten, sitten semmoisen omaan käsikirjoitukseen perustuvaan Lapin poika lyhyt leffaan mä tein yhden biisin. Aivan. Joona Tenan ohjelma. Ja kaiken tämän pienen näprästelen ohessa sä oot sitten valmistanut tämän sun uuden levin Rock and Roll Klisee. Miten sun aika riittää vai osaat sä yhdistää niin kun sun ponnistelut, että sä ponnistelet yhden asian puolesta, niin syntyy vaan monia erilaisia asioita? No, mä tykkään tehdä työtä. Mä en osaa pitää vapaata sillä lailla. Mä en osaa pitää lomaa. Mua ei kiinnosta yhtään lojua jossain aurinkorannalla tai jotain tuollaista. Aivan. Mut syntyykö sulla yleensä yhdestä hyvästä ideasta, esimerkiksi vaikka sperman luovuttajassa, jos mietit, että suomalaisen miehenkin sperman laatu on huono, niin asialle pitää tehdä jotain, ja sä teet siitä biisin, kirjan, ehkä elokuvankin. Onko sulla sille, että sä yhdistelet asioita? No samat ajatukset mulla pyörii päässä, ja mä katson sitten, että mistä voi tehdä biisejä, ja mistä voi tehdä kirjoja, ja mistä elokuvakässäreitä, että pitää vähän katella, ja musta on hauska, että voi tehdä monenlaisia juttuja. Aivan. Nyt sulla on avattu oikein hienot www-sivut. Ne oli siis oikeasti hienot, kannattaa käydä katsomassa. Tämän levyn takaa löytyy sitten osoite, että mä voisin kyllä tuolla faksosuudessakin kertoa. Siellä on hirveästi paljastuksia susta. Sä et ole aikaisemmin edes kertonut sun oikeaa nimeä, etkä varmaan halua tässäkään kertoa. No onhan se nimi vuotanut kyllä jo ajat sitten tuonne julkisuuteen, mutta no ei sitä nyt kannata salatakaan, kun se kerran kuitenkin aika monet sen tietää. Aivan. Onko sä itse kuinka paljon ollut osallistunut näihin sivujen tekemiseen? No mä luovuttanut sinne jotain kuvamateriaalia ja sitten on mä suunnitellut sitä vähän niin kuin tuon Mats Huldenin kanssa, joka on meidän basistia, joka varsinaisesti niin kuin pitää sitä. Että se on hyvissä käsissä se sivu, koska Mats on bändin jäsen ja se tietää kyllä mitä sinne kuuluu laittaa ja sellainen. Aivan, siellä on laajat kuvakirjastot, oli myöskin sitten kaikkien sanoihin noin biisejä. Mut sit siellä oli just tää, että siellä löytyi noita muusikkoja aika paljon johtuen siitä, että sulla ne vaihtuu niinku tossa äsken todettiin. Mats on ilmeisesti sun hovimuusikko, joka on pysynyt niinkö? No Mats on ollut aika kauan mukana ja musta on ollut ihan hyvä, että nyt esitellään näitä muusikkoja. Sekä tuossa videossakin näitä naamoja näytetään ja sitten tässä meidän nettisivulla sitten niin tuodaan esille näitä tyyppejä. Mä luulen, että monet on niistä kuitenkin kiinnostuneita, ainakin ne, jotka on pitempään seurannut meidän musiikkia. Aivan. Onko sulla muuten tarkoituksena aina ihan tarkoituksenmukaisesti vaihtaa musiikkaa, tulee ehkä erilaisia levyjä, sit sä joskus haet, että silloin oli niitä hyviä kitarajuttuja, että otetaan se tälle uudelle levylle takaisin? No ei kyllä se ollut enemmän niin kuin sattuman kauppaa, että jotkut tyypit kuuluu johonkin tiettyyn aikakauteen. Ja ihmissuhteelle enemmän sitten pelataan. Joo, ja sitten tyypit lähtee välillä kokeilemaan jotain muuta ja sitten ne saattaa palata takaisin. Ja niin kuin nyt Mats tuli takaisin ja sitten Mattila Riku tuli tuottamaan tätä levyä. Ja Mattila Rikuhan oli meidän alkuperäinen kitaristi ja se on tuottanut sen jälkeen monia muita juttuja. Ja nyt se sitten palasi tuottaa meidän musaa jälleen kerran. Se oli musta hieno homma. Aivan. 3.11. alkaa sitten Joensuusta sun rundi. Kerropas vähän, kuinka laaja rundi on tulossa. No me tehdään kai kuukauden verran niin kuin säännöllisemmin keikkoja. Ja käydään kaikki nuo isommat kaupungit läpi. Että ei nyt ihan niin laajaa rundia kuin viime vuonna, mutta kuitenkin aika laaja. Aivan. Sitä ennen sulla on sitten kuitenkin tämä Lepakko, yksi ehkä merkittävimmistä keikkamestosta, joka nyt sitten joutuu siirtymään. Sulla on siellä, mikäs päivä sulla olikaan siellä se? 26. päivä. Aivan, talon lopettaja. Onko sulla haiku jättää Lepakko? Sehän on aikamoinen Helsingin musiikkipiirissä tämmöinen pesä ollut, jos mun noin voi sanoa. No on sillä lailla, että mäkin on itse siellä kävin eka kerran vuonna 79 ja se oli silloin just vallattu. Ja kyllä, siihen liittyy paljon muistoja. Me ollaan treenattu siellä moneen otteeseen. Ja
Onhan se hauska paikka kyllä. En tiedä millainen se nyt viime vuosina on ollut, mä en ole enää siellä paljon ollut. Aivan. Sun kannattaa vielä muutamat valokuvat käydä sieltä alakerrasta ottamassa, kun kerkee. Ja... eikö nähdä? Tehdäänkö vielä yksi elokuva lepakosta? Tuonne Batman 4 vaikka. Joo. Aivan. Sä tulit tänne päivän toiveen kanssa. Sä haluaisit nähdä tehosekotilta, minkä takia? No mä pidän siitä biisistä ja mä pidän niistä tyypeistä. Ja musta niillä on oikea ote siinä hommassa. Niin, no katsotaan tähän väliin Kaukoröhkön toive. Pillitä, Elly, pillitä. Kiitos, kun pääsit tulemaan. Kiitos.